Tiedätkö mikä? Häh? Siis, eihän tossa saanut mitään selvää. No okei, koitetaan jos täältä selvis. Mä lasken 3 ja sitten sanotte, okei? Joo. 1, 2, 3. Onko se Robin? Onko se Robin, se frontside-dolly? Siis mitä? Hetkonen, frontside, eikö se mene jotenkin tälleen niinku? Kaupungilla taas illat rullaillaan, kevätillassa kauniissa äänet kaikuu taas. Ei huolia, ei murheita, ei kiire mihinkään. Sitten pari tytsyy siihen ilmestyy ja sekoittaa hommin pään. Ei lainaa, kunnin sun lautaa. Sinutun jälkeen harvoin koodaillaan. Ei soittele enää mulle se, et lähdetään skeittaamaan. Olis kampeilla, pistää parastaan. Mutta Tommia ei kiinnosta, kun se seurustelee vaan. Ei aina, kunnis sun lautaa. Simiäni usko en, Silloin se poikka jäi, koska
Menkää sinne oikein sinne pitemmälle, come on!